Tervetuloa kaupunkiliikenteen Sammalvuoren metrovarikolle. Tavoitteenamme on, että kaikki työntekijämme, yhteistyökumppanimme ja vierailijamme lähtevät kotiin vähintään yhtä terveinä kuin tänne tulevat. Jotta vierailusi luonamme olisi onnistunut, täytyy sinun tietää muutamia tärkeitä turvallisuuteen liittyviä asioita. Mikäli olet tulossa työskentelemään Sammalvuoressa, tarvitset tämän lisäksi lisää perehdytystä. Näissä tapauksissa ota yhteys omaan esihenkilöösi, joka huolehtii sinulle tarvittavat perehdytykset yhteistyössä kaupunkiliikenteen kanssa. Kulku Sammalvuoreen tapahtuu henkilö- tai ajoportin kautta ja vaatii kulkutunnisteen. Sammalvuoressa pysäköinti on sallittu vain merkityille pysäköintipaikoille. Huoltorampeille sekä luiskiin pysäköinti on ehdottomasti kielletty, sillä samat reitit ovat hätätilanteessa pelastuslaitoksen hyökkäysreittejä, jotka tulee pitää vapaana. Tavaran kuormausalueilla ja ajoneuvojen pysäköinti näille alueille on ehdottomasti kielletty. Metrovarikon tiloissa kuvaaminen on kielletty ilman erillistä lupaa isännältäsi. Sovi isäntäsi kanssa tapaamisesta portilla. Huomioithan, että vieraana voit kulkea varikon toimisto-, huolto- ja korjaustiloissa sekä säilytyshalleissa vain saatettuna. Mikäli olet kaupunkiliikenteen työntekijä, voit kulkea omien kulkuoikeuksiesi rajoissa, huomio vaatetuksessa tarpeen mukaan sekä tämän videon ohjeita noudattaen. Mikäli kuulet palohälytyksen, haistat savua tai saat muutoin määräyksen poistua rakennuksesta, noudata isäntäsi antamia ohjeita. Kokoontumispaikka sijaitsee parkkipaikalla. Isäntäsi johdattaa sinut ja muut vieraat kokoontumispaikalle. Sovithan isäntäsi kanssa mahdollisesta poistumisesta kokoontumispaikalta. Poistumistilanteissa varikon hissi on varattu pelastustoiminnan käyttöön. Käytä poistumiseen merkittyjä hätäpoistumisteitä, jotka on ilmaistu vihrein poistumistieopastein. Ota huomioon, että poistumistieopasteet voivat johdattaa sinut tietyissä tilanteissa aluksi alaspäin. Noudata opasteita, ne johdattavat sinut lähimmälle uloskäynnille. Huomioi, että hätäpoistumistie voi johdattaa sinut muualle kuin Sammalvuoren sisäänkäyntirakennukselle. Ota myös huomioon, että logistiikkapihan ajotunnelia ei ole tarkoitettu poistumistieksi. Mikäli havaitset turvallisuuteen liittyvän puutteen tai poikkeaman, ilmoita siitä isännällesi. Mikäli havaitset tulipalon, onnettomuusvaaran tai muun akuutin turvallisuutta ja terveyttä uhkaavan tilanteen, ilmoita asiasta ensin hätänumeroon 112 ja tämän jälkeen kaupunkiliikenteen turvavalvomoon puhelimitse numeroon 09 310 13333. Kerro kuka olet, mistä soitat ja mitä tapahtuu. Kerro asiasta myös isännällesi. Muista myös, että kalustoon ja niiden ohjaimiin koskeminen ja niiden kyytiin nouseminen on ehdottomasti kiellettyä ilman lupaa. Huomaa, että metrojunassa sen kaikki virroittimet ovat jännitteellisiä sen ollessa paikallaan tai liikkeessä. Pidä siis riittävä vähintään metrin etäisyys metrojunaan
sekä virtakiskoon kaikkina aikoina. Varikolla liikkuessasi huomaa myös korkeuserot. Varikolla on huoltotunneleita, portaikkoja ja monttuja. Katso siis tarkasti mihin astut ja huomioi, että korkeuserot voivat olla myös selkäsi takana. Metron tuotanto- ja korjaustiloissa edellytetään henkilönsuojainten käyttöä. Pyydä tarkemmat tiedot isännältäsi. Kuulonsuojauksen, kolhulippiksen ja suojalasien pakollisuus eri alueilla on määritelty erikseen huomiokilvin. Noudata aina sinisiä opastekilpiä sekä isäntäsi antamia ohjeita. Metrovarikon tuotantotiloissa liikkuu sekä trukkeja että metrojunia. Pysy siis keltaisin viivoin merkityillä kulkuteillä. Mikäli olet kaupunkiliikenteen työntekijä, olet oikeutettu liikkumaan tuotanto- ja korjaustiloissa aikaisemmin mainitussa vierailijavaatetuksessa. Mikäli tulet työskentelemään tuotanto- ja korjaustiloissa ja kaluston parissa, sinulta voidaan vaatia erillinen sähköperehdytys sekä muita pätevyyksiä. Varmista tarve omalta esihenkilöltäsi. Huomaa myös, että kattotasanteille nouseminen on ehdottomasti kielletty ilman erillistä lupaa. Huoltohallien raiteet on lähtökohtaisesti kaikki sähköistetty. Jännitteellisyyden näet kyseisen raiteen kohdalla olevasta punaisesta merkkivalosta. Vaikka valo olisi vihreä, pidä tästä huolimatta vähintään metrin etäisyys virtakiskoon ja junan virroittimiin. Huoltohallissa liikkuu metrojunia vuorokauden kaikkina aikoina. Huomaa, että metrojuna liikkuu lähes äänettä. Ole tarkkana siirtyessäsi hallista toiseen. Tarkista aina liikenne seuraavan hallin puolella. Korjaus- ja huoltohalleissa liikkuessasi ole tarkkana rata-alueen rajoista. Rata-alueelle eli sepelöidylle alueelle liikuttaessa muista vaaditut suojavarusteet, lupamenettelyt sekä riittävä valaistus. Rata-alueella liikkumiseen vaaditaan erillinen lupa valvomosta, joka pyydetään virvepuhelimella. Varmistu siis rata-alueen rajoista ja pysy niillä alueilla, joille sinulla on kulkuoikeus ja jonka suojain vaatimukset täytät. Vierailusi päätteeksi palauta vierailijavarusteet niiden asianmukaisille paikoille seuraavaa käyttökertaa varten. Sammalvuoresta poistuminen tapahtuu pääportin ja pysäköintialueen kautta. Yhteisenä asiana huolehdimme myös alueturvallisuudesta ja varmistamme, ettei avaamastamme ovesta tai portista tule sivullisia, vaan kaikki kulkevat ovista omilla kulkutunnisteillaan. Muutoinkin, mikäli havaitset varikkoalueella ulkopuolisia tai turvallisuutta mahdollisesti uhkaavan seikan, ole asiasta yhteydessä kaupunkiliikenteen turvavalvomoon matalalla kynnyksellä puhelinnumeroon 09 310 13333. Turvallisuus on meille ykkösprioriteetti ja turvallinen toiminta alkaa aina meistä itsestämme. Toivomme sinulle onnistunutta ja turvallista vierailua Sammalvuoressa.